No niin, morjesta vaan täältä VHS Finlandista. Nyt onkin tämmönen spesiaali episodi, eli road trip. Eli ollaan menossa hakemaan tommoista vähän isompaa VHS-paketti, joukkoa VHS-paketteja. Vai mitä? Tässä on mun kuski Mans. Kyllä. Ja katsotaas, kohta näette, minkälaisesta satsista on kyse. Sitten tulee vähän kelaa tota kantoa. Kelaa kyytiin, eli tässä on meillä peräkärry ja sieltä tulee varastosta muutama laatikko. Katsotaan, montako tulee. Nonni, siinä on montako laatikkoa? Parikytä. Kyllä tässä niinku meinaan vilmiä piisaa ja sit kun mä meinaan nää skannata ja kotelot ja ja kaappaan nää vielä tietokoneelle, niin mä saan tehdä tätä vielä ensi vuosikymmenelle. Kyllä sitten, että ei muuta kuin peräkärry kiinni ja... Avaas nyt vähän jotain laatikkoa, katsotaan vähän tärppiä. Katsotaan nyt mitä sieltä löytyy. Tää oli tää joku jätekansio, mutta tässä on niinku... Otetaan tästä vaikka. Kyllä täällä on kaikkea hyvää. Kamaa, Schwarzenegger, Total Recall ja sitten on tää joku tämmönen ja sitten mitäs täällä on, kuule, täältä löytyy vaikka mitä. No, tässä on uudempaa kasetta. Ei, se oli Vareski. Ei saakeli, se on roskiskamaa heti sen. Mutta, mitäs täällä on? Tämmöstä kaikkea. Näitä laatikoita tullaan availeen. Joo, tossa on monta videoa, mitä mä joudun tekemään tästäkin erästä sitten. Joudun tekemään, saan tehdä, mutta niin kuin katselkaa VHS Finlandia, niin näette mitä näissä on.